Tervehdys arvoisat ystävät, nyt perjantaina Livestream-lähetys alkaen kello 22.00 ja tässä lähetyksessä on mahdollisuus päästä mukaan lähetykseen omalla webkamerallaan, eli tuohon alapuolelle tulee webkamerasi, joka näyttää sinun kanavasi ja omat puheesi, eli tänne ei saa enää soittaa. Pääset suoraan lähetykseen omalla kuvalla. Mä lähetän kutsun, kun vaan ilmoitat, että haluat tänne päästä. Ja mitä toimii sun täytyy tehdä, niin sun täytyy omalla YouTube-kanavalla hyväksyä Hanks Oats-palvelu sekä sitten Google Plus-tilillä vasemmasta laidalta katsoa. Sieltä näkyy ihan alimmaisena, niin lukee kutsut, missä näkyy, on kutsu tullut tähän lähetykseen, niin silleen pääset mukaan sitten. Eli tämmöistä lähetystä perjantaina kokeillaan ja 22.00 alkaen 10. päivä 6. Eli pysy kanavalla.